Вен линнан тунтыматон сотилас немезенте воксен венян келезен киеноксен презентации петтых карелан рахвахализес музеес. Кенде янон кирю теде хисториен тутки Баир Иринчеев. Энзимезен йокос удых книгах он тутта вуннух миян тоймиттей арторинне. Vuonna 1954 ilmestynyt Suomen ja Neuvostoliiton välisestä sodasta kertova Väinö Linnan Tuntematon sotilas on luetuimpia suomalaisia kirjallisuusteoksia. Se on filmatisoitu Suomessa kolmesti. Uusin Aku Louhimiehen versio on tehty tämän vuoden syksyllä. Romaanin hahmot ovat yleisesti tunnettuja Suomessa. Kirjassa käytetyt sanonnat ovat siirtyneet puhekieleen sitaatteina. Rivimiehen näkökulmasta sodan kauhoja ja järjettömyyttä kuvaava teos on hyvin sodanvastaista. Eri arvioiden mukaan kirjaa on painettu suomeksi 600–700 000 kappaletta. Tuntematon on käännetty yli 20 kielelle ja nyt uudestaan venäjäksi. Kirjan venäjäntänyt tutkija Viipurin Karjalan kannaksen sotahistoriakeskuksen johtaja Baír Irinčeev esitti uuden kirjan Karjalan kansallisessa museossa salin täydelle yleisöä, kertoen sotatapahtumista yleisesti sekä Neuvosto-Karjalassa sotineen ja romaanissa esiintyneen 8. jalkaväkirykmentin vaiheesta seikkaperäisesti. Minun mielestä täällä Luoteis-Venäjällä eli Pietarissa, Leningradin oblastissa ja erityisesti Karjalassa ja sitten jonkun verran Moskovassakin on lukijoita, jotka on kiinnostuneet Suomen historiasta. Minun mielestä tämä kirja avartaa suomalaisten ajattelutapaa ja voi myös sanoa suomalaisten sielua venäläiselle. Eli oikeasti tämä koko hanke on tehty sitä varten, että meillä olisi parempi yhteisymmärtäminen meidän kansojen välissä. Tuntematon sotilas julkaistiin venäjäksi vain kerran vuonna 1990. Silloin sensuurisyistä osa alkuperäisestä tekstistä jäi pois. Uudessa venäjännöksessä sotahistorian asiantuntijana Irinčeev on parantanut muun muassa sotilassanastoa ja liittänyt karttoja. Vaikeinta oli murrejuttujen kääntäminen. Pitää kyllä sanoa, että se Antti Rokan Karjalan kannaksen dialekti tai murteja oli kaikista niin kuin hankalin ymmärtää. Ja sitten muutenkin pitää sanoa, että itse Väinö Linnan lauseet, kun hän niin kuin kertoo jotain niin kuin omista ajatuksista, siis kyllä siellä lauseet on aika pitkät ja kyllä hän käyttää aika paljon tuommoisia idioomeja, jotka on hankala ymmärtää, ja siis siellä näkyy selvästi, että siellä edellisessä käännöksessä kääntäjä ei vain pystynyt näitä ymmärtämään. Niizvestin soldat, tuntematon sotilas, on julkaistu Viipurissa 2000 kappaleen painoksena. Suomi 100 juhlavuonna ilmestyneen uuden venäjännöksen päätehtävänä on tehdä niin, että venäläiset ja suomalaiset ymmärtäisivät paremmin yhteisen historian vaiheita ja toisiaan, tavoitteena rauhanomaiset naapurussuhteet. Arto Rinne, Aleksandr Rutkin, Pavel Musikan, Viestit Karjala, Petroskoi.